Löysikö mä loadaan prosperin? Täällä lähti. Target area marked. You're clear, target. One enemy remaining. Your squad mate is redeployed. Well done. Tää on lisää. Niin joo, mä voin saa. Enemy counter UAV is active. Oh, tosi kämpi. Mä voin nyt ah, kurva nyt. Se oli suomalainen. Se itki vittu. Okei, joo. Vittu, kun ammuin kolmea ja takaa, mutta yksikä. Hang on, I got you! Joo. Nappii. Enemy soldier incoming! Joo, ja kivien takan. Eyes up, the second storm grenade out! Siellä on. Tää ku on liikaa porukkaa. On tää takana. Joo, vaihdetaan tästä paikkaa. Down. Se on lisää. Is now offline. We've lost our chance at that intel. Jello. Enemy soldier incoming. Toinen maas. Ei, kolmas oli vielä sen takana sitten. Hieno. Tapo, mä tapoon ne kaksi tiiä kaikuus. Alhaalla tänne. Teidän tiiäks. Takana. Tuolla. Pressing the area. Throwing a stun grenade. Tuolla saatana, siinä oli kaks rappus. No niin, alkaa sujua peli. Se on seuraava, niin se osta vieressä. Hyvä. Missä? Hostile cluster mine deployed. Hiljaa, hiljaa, hiljaa.
Tää kuulan. Nice. Ei niin oo. Vittu! Mä näkeen vuosisataan pelastus. Vittu!